Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa täällä riima pappia paloina sokeriliemessä. No niin, nyt päästään pappia maistamaan. No tuoksu on tämmönen hyvin hedelmäinen kyllä. Vähän semmonen eroottinen, eikö eksoottinen. No, sieltä otetaan papin palasia ja ne ruvetaan maistamaan. Hyvin pehmosia. Maistetaanpa vähän tuota ryystettäkin. No, se sokeriliemi oli hyvin makiaa. Jotenkin kyllä odotin, että näissä olisi ollut voimakkaampi maku. Aika tämmönen suht neutraali. Ehkä näkynä lilluu täällä sokeriliemessä, niin se vie niistä parhaimman terän pois. Että tuoreena olisi varmasti enemmän makua. No kyllä tämmönenkin tälleen välipalana menee. No, arvona se voisi antaa semmoisen 2,5/5. Kyllä se nyt syö enemmän kuin selkäänsä ottaa. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni kaaripalo mehu. Tekipäs se hypyä. Noi, mukavat päivät. Se on mortonkin.